Luuletko tässä ton tommosen niinku Geiger-mittari tässä kondenserillä? Joo. Selvä. Ei mitään muuta. Mä luulen, että sulla on Geiger-mittari siellä. Kai se nyt tietää ilman Geigeriäkin, että kyllähän se nyt säteilee. Kuulepas vihreä taistelija, tässä on sulle vihreä miekka. Tataa! Mä halusin ton fiksun naamas pitää kuitenkin. No mä nyt sitä voi. Takanas on muuten testattavaa. Oi! Todennäköisesti teki paskan vertaa tämä keisulle. No ei mulla tosin ole energia kuin puolet jostain syystä, mutta... En tiedä, tuliko hittiä tuosta vai onko sitä muuten vaan vähän. Eikö sulla näytä armoriakin aika paljon nyt? Kahta puolta vaille täys. Joo, se on kypärää vaille varmaan. Kyllä se pitäisi olla aika bueno. Sieltähän nyt yrität tulla, Jompelo. Kyllä se vielä siitä sun kohdalta pääsee kai. Ei pääse. Siinä on aika iso monttu. Tässäkö? Sitä mulle tosin, tästä tulee nyt avomalli varmaankin sitten. Hei, hello. Ei sitä pääs sinun monttu. No se ei monta iskua ottanut vastaan. Niin siis tästä pääsee vielä, oho. Kato kun se V-stä voi hypätä tuohon ekalle askeleelle. Mutta jos sä laitat yhden tälle korkeudelle, niin sit ne ei enää pääse. Joo, no siihen tulee vielä muutama pykälä sitä. Mites korkee tää on tohon vasta? Let me out. Let me out. Mä kerkisin laittaa siihen blogiin, mut se hävisi, kun sä hyppäsit. Ai ja. Ping to win. Miks mä sen mass fabricator? En mä todennäköisesti ottanut sitä edes sieltä. Se on muuten semmonen laite, jonka niinku haluais mieluiten ehjänä. Helvetti, eiks lasiblokkiin mukaan voinut laittaa? No ei näköjään. Soihtu. Well, that's on. Joo, lasi ei tainnu kai voi laittaa. Oho! No voi persen reikä. Tuo... Hukkasitte sen fabrikaattori. In. Paljoo. Tota... Mikäs helvetin boksi tää muuten ees on? Mikäs tämä on ihan turha boksi tässä. Mikä helvetin takia tämäkin on olemassa? Kysynpähän vaan. No ei minkä, kun mä just vastasin siihen, että se on turha. Sykö edelliset varjot täällä kuopassa mulla. Paitsi tänne ei paista aurinko, vähän shaderi mokailee siinä, mutta ihan hienon näkö. Anyway, muuten tulee tavaraa ja kohtuu paljon täältä guarrystä. Mulla ei näy tuo guarryn terä, onko se normaali? Ei se varmaan. Ai niin, nyt sinne jos tää vettä perhana, että se pysähtyy laavaa. Sais se. Tääkin pistän vähän sinne. Menemme. Onks mä pysäyttää tän hetkeksi? Miks sen pois? Why the fuck? Could I not? Vitsi, mä niin näen itteni tippuvan tonne alas. It's fine. I know what I'm doing. Onks nää olemassa? Ei. Minkä takia se jatkaa vielä matkaa? No, eipä se nyt oo minun ongelma. No, nyt ois tämä paikka suljettu. Sweet.
Sit siellä on ainakin... Täällä on seura... Oho! Tähän muuten poraa aika hyvin. Täällä on seuraava tässä seuraavassa kuorissa tuolla... Se voi, tuo voisi pakata vaikka ulkoa päin toistaiseksi, kun... En tätä voi sisältä vielä uusi. Kun tuo vähän nyt meni läpi tuolta katosta. Vähän dirttiä niskaa. Aika hyvin se varastoi energiaa. Mä katkasin johon jo aikoja sitten. Vielä se viipottaa siellä. Siltä näyttää. Ah, mutta kyllä tuo palikkojen väli hupenee hiljalleen. Ei tuu enää ihan vieri vieressä noi palikat sieltä. Tähän mä olin tekemässä. Tuolla on noin paljon soihtuja. Miten tuolla on noin paljon soihtuja tuolla pohjalla? Me ollaan käyty siellä. Nimeisesti. Adventure. Adventure time. Ai kato, tästä pääsis pois. Täällä päin maailmaa. Perhana, siinähän on kuule ihan... Onks tuo advanced? Oh my god, tää on vielä advanced. Pois. These items are required. Mahtavahan tää tarvii ku redstone-enkinen, niin tämähän on kuule ihan timmissään tää. Hetkinen, ei stonea, ku cobblestonea. God fucking damn it. Kaikkein pahinta tässä pelissä voi olla se, kun on inventaario täynnä. Ei niinku mikään onnistu. No, tossahan on esimerkiksi sähkö. Otetaanpa siitä sähkö. Eli jos mä laitan sen Mass Fabricatorin vaikka just toho, niin mitä sitten tapahtuu? Ei mitään. Noin, ikkaaste. Toi pitää pistää tuonne alle. Noin. Ja en muistunut ottaa sitä vipua mukaan, joten mun pitää jotain saatanan vipua lähteä metsästämään vielä. Ai vitsi, tässähän on kuule redstone enginekin valmiina. Jesus Christ, tämähän on ihan ratkaistu koko ongelma. Toisin sanoen tästä ei varmaan enää oo oikein ongelmaksi. Koska tää on jo niin valmis jutska. Noin. Hetkinen. Älä aloita vielä. Ei. No panic. Onko sulla yhtään cobblestone? Ei vitsi, tossa cobblestone rappune. Ei oo cobblestone. Merkki. Virttiä on. Se on eri. Ei tarvi. Tosta toi cobblestone. Jee, mä sain tehtyä sen leaverin vai lever. Riippuu kummassa kontinentissa ollaan. Havukka. Siinä on kuule... semmonen sitten. Ei. No joo. Fuck it. Mietään sen päälle kahtoon, miten se särkyy tää meininki. Noin, siinä on massan valmistaja. Selvä. Mä uskallatko laittaa päälle? Se on jo päällä. Ai, okei. Okay. Kato vaikka sitä. Ja se päästää vinhaa ääntä. Ja toivottavasti sinne pikkuhiljaa tulee noita helkutin scrappejäkki. Amplifier. Se syöpi niitä nimittäin aika hyvää vauhtia. Mä kävin tukkimassa ton yläreunan tuolta. Alright. Sitten ei oo enää siistimissä. Siinä on meillä sitten nätti katto.
Ai, just, sä tukit sen lasilla. Of course. Tulevaisuuden materiaali. Mä kyllä pidän sitä aika klassisena, mutta... Pikemminkin. Niin, mutta se on sen uudelleen tuleminen. Ei vaan se oli-in viime viikolla. Hei, mä Sami, käytän sitä nyt. Pititkö muuten tehdä tähän pientä kattoikkunaa? Sitähän myös saatais hyvät valot tähän. Hmm? Valastaan tää reikä. Pienillä lasi-ikkunoilla. Niin tämä? Niin. Niin. Siististi sinne tänne reikiä, kunhan et tipu alas tonne reikään. Pitäisikö mun vetää tuota tohon lattiaan ensin? Muista sitten, että tää menee paskaksi tää lasi tästä, kun tuota me pistän tän päälle. Joo. Se tuli mulle äsken mieleen sen jälkeen, kun mä olin laittanut ne, mitä siinä on sen verran. Että... Niin joo, tätähän kaivetaan vielä. What the fuck? Mystisiä polkuja. Tää alkaa olemaan pikkasen tilkkutäkkinen tää tekninen toteutus täällä. Mutta se on vielä tekninen, eli se toimii, joten mitä väliä. Ah, energia menee pikkasen enemmän kuin tulee, joka on huono, eli me tarvitaan sitten perhana uraania, että me saan dumpata kaikki maailman uraanit tuohon meidän ydinreaktoriin, että me saadaan lisää sähköä, että me saatais lisää uraania. Vähän tuntuu niinku ympyrä symmetriseltä. Sanopas tuon niinku uudestaan, mä rupesin kuuntelemaan kanssa. Luuletko, että mä pystyn toistamaan tota? No en pysty. Tota, mä kaivoin kattoikkunan, siinä on varmaan jonnin verässä tilaa, koska... Ah, ei kaatunutkaan. Semmonen pari sekunnin friisaus tossa. Ah, joo. Tuleeks noista valoa sinne? Toi nyt on tosi niiden entisten vieressä, mutta... Mihinkään asti se tulee? Älä sitten kaiva suoraan alaspäin sitten. Aino saitais sen sinne kuolematta. Mm. Kai siitä tulee valo, mutta mä näen tuolla sanot pimeässä päässä sen paremmin. Joo, mutta tota, sanot sä, että miksi se kohta on eteläreuna, koordinaatti? Eteläreuna? Ei vaan siis, sori, itäreuna. Se niinku toinen pääty. Meinaatko länsi, eli tuon talon puoleinen reuna? Koska nyt tää sun ensimmäinen lasiikkuna on just talon puoleissa päädyssä reikä. Niin, eli länsipuolella. Niin. Niin, no, eli siis... mä tarvin itäpuoleisen reunan. Ai niin justis, joo. Right. Tietty, mä voisin vaan kaivaa tästä randomilla. Se on... Tää palkki on... Mitähän koordinaattia? Ai mä näen sut siellä. Mä oon... 604. Mä oon puolen tusinaa pykälää siitä niinku talolle päin. Ota vaan vähän enemmän vielä tänne päin. Se on aika kaukana vielä. Kun toi sun edellinen lähti aika tuota... Ups. Niinku muutaman palikka. Ihan niin siis varovasti, ettei kaiva altapäin ja kuole. En mä kaivannut altapäin, mutta mä hyppäsin siihen reikään, minkä mä olin just kaivannut. No sekin on huono tietyissä tapauksissa, jos se reikä sattuu olemaan hyvin, hyvin syvä. Mm. Perhana, tää ei tuu tää skräppi tältä tarpeeksi nopeasti. Noni, valaseeko? Ota mä dumppaan tuohon Mass Fabricatoriin vähän lisää shitti. Noniin. No. Vitsi tuota länsi päätyy. Joo, hyvin tulee valloa tommosista. Toi on hyvä. Se on lähes keskelläkin. Jos se tekisi tyyli toiseen suuntaan sitä, niin se olisi jopa symmetrisesti. Kun tässä on toinen reuna. Perkele, mulla on loppu lasi. Loppu lasi? Sulla oli perkele 4 stäkkiä, kun sulla oli vai mitä? Uus, mut mä jätin osan sinne niinku tota varalta. Vitsi, toi vetää kyllä ihan hullu koodi tää Guar. Kyllä jos jollakin tekee näitä ydinvoimalla Guarit vaan. Viipottaa ihan eri meiningillä. Tulee tota tavaraakin. Nukutaanko myö yön yli? Ai tuliko siellä yö? Vois joo, ettei kuole siellä ja kaikki. Tai eihän sulla mikään hätää oo se armorin kanssa, mutta ne on ärsyttäviä. Niin, härnäilö.
Blomps. Vitsi, mulla hiiri vettää ihan omiaan. Kävelee välillä suoraan. Vaikka pitäisi kääntyä. Miltäs tämä aparaatti näyttää? Tuo sun reikä on vähän niinku toisessa laajassa. Jatketaan sitä toiseen suuntaan. Niistä pitäisi melkein tehdä just päinvastaiseen suuntaan, niin tota... Mitä hän arveli siitä? No, muutama blokki. Ei sitä nyt niin paljon tarvitse. Niin, mutta koko leveys olisi 5, niin se olisi symmetrisesti kai ton reijän yli. No, katohan tuota päädystä. Mä mietin, että jos mä laitan siihen 2, niin sit se on aika lailla niin kuin sen keskiosan. No sähän se oot se suunnittelija, mä vaan vastaan. Ei, kyllä se vähän enemmän vaan. Niin no, siis mä sanoin, että jos sen kokonaisleveys olisi 5, niin se varmaan olisi aika lähellä, noin niinku villiveikkaus. Kokonaisleveys? Niin. Siis sen leveys on nyt 3. Niin. Kyllä se tarvii olla... Ei, en mä tarkoita sitä, että täyttäisit tuon, kun eihän siinä nyt ole lasia, mutta on lasitettu kohta. Niin. Leveys olisi 5. Niin sen leveys on 2 tossa. Ei se riittäisi. Niin ei sinne päätyy, mutta ei se tarvii koko leveyttä kattaa. Kyllä se tarvii ainakin 4. Mä sanoisin, että se tarvii 4 lisää. Niin, että se olisi 6. No voi se olla, voi se olla. Mä en sään sen näkki. Niinku ei sitä voi kahtoa. Vähän niinku... Siitä tulee... Looks like 6 to me. Siis yksi uraani on tullut koko tästä kuoritoiminnasta. Se ei oo kauhean hyvä. No hei, yksi uraani. Niinpä, yksi.